Mä halusin alkaa kuvaa YouTubeen videoita. Niinpä mä nyt tässä kuvaan sitten vlogia, koska vlogeja toivottiin, niin täältä tulee. Kello on 5.25 aamulla ja mä syön tässä tämmöstä pikasta aamupalaa, koska mä lähden kohta lenkille. Ja mulla on päässä tämmönen yön yli kihara-systeemi, jonka mä oon itse kehittänyt ja tää pysyy lenkilläkin päässä. Ja tää on semmonen, mistä mä haluaisin kehittää oikein tuotteen ja mä testailen tätä. Okei, let's go! Siis mä rakastan käydä ennen 6 aamulla lenkillä. Ja tänään on itse asiassa eka työpäivä loman jälkeen. Ja varsinkin tällä kun mä käyn päivätöissä, musta on ihana käydä ennen töitä lenkillä. Ja sit se päivän lenkkeily on tehty. Voi, tonne meni pieni pupu. Voi ei hätää, en mä sua jahtaa. Voi ei. Hei pieni petterikaniini. Kohta tulee aurinko. Kohta tulee aurinko. Oh my god, tää on ihanaa. Täällä on niin ihanaa. Siis ei muuta kuin hyvää huomenta maailma. Tässä tulee ihana päivä. Tää ei ole mitään tekopositiivisuutta. Siis mä oon huomannut viime aikoina, että mä oon ihan sikapositiivinen. Siis aivan tosi positiivinen ihminen. Ja niinku mä oon kehittänyt tätä. Mä oon ennen ollut ehkä semmonen kyyninen ja negatiivinen. Siis en tiedä, musta on tullut kunnon tämmönen positiivisuuden lähettiläs. Mutta se on paljon hauskempaa kuin olla negatiivisuuden lähettiläs. No niin, nyt jatketaan lenkkiä. Ihanaa! 4 kilometriä. Nyt mä menen suihkuun ja otan tämän mun nutturahärpäkkeen pois, syön toisen aamupalan ja sitten mä menen töihin. No niin, nyt on suihkus käyty ja seuraavaksi mä irrotan tän. Elikkä täältä pitäisi tulla ihanat yön yli kiharat. Noin. Eli tämän kanssa mä oon nukkunut ja sitten ennen kuin mä menin lenkille, mä laitoin tän siihen suojaksi, niin se pysyy napakasti, koska muuten sehän heiluisi ihan tälleen, eikä niinku kiharat ei olisi silloin todellakaan hyvät. Irrotetaan tämä. Mä tykkään aika tämmöisistä rennoista laineista. Sitten maailman paras kuiva shampoo, eli tämmönen. Ja tää saa näyttää hiukset siltä, että ne olisi oikeasti pesty. Tätä jotenkin vuotaa. Hei, eikö tää posahda? Miten se nyt tolleen? No jos räjähtää, niin ainakin mä saan hyvän videon siitä. Okei, maailman paras kuiva shampoo, mutta näköjään tuo pullo meinaa räjähtää. Siis mulla oli vähän kosteet hiukset, niin ei näistä nyt tullutkaan niin hyviä tällä kertaa. Ja pitäisi ihan 100% antaa hiusten kuivua. Ja nyt mä lähden töihin ja mä en yleensä kotona juo aamukahvia. Mä oon kahvipahtimalla töissä, mutta kukaan ei ole vielä keittänyt kahvia täällä, koska toi kahvila ei ole auki. Meillä on siis oma kahvilakin täällä. Mutta meillä on myös energiajuoma, Kili, niin korkkaan sitten tällaisen tähän aamutuimaan. Mun loman aikana mun työpisteen eteen on tullut näköjään tämmönen seinä. Siis tätä ei ole ennen ollut tässä. Se on kiva, niin mulla on vähän niin kuin oma huone tässä. Että on vähän kuin oma toimisto. Kaivetaan täältä työpuhelin, tietokone. Joku toivoi kans ASMR-videoita, niin tässä olisi. Mä laitan huulikiiltoa. Tällä tavalla laitan. Sitten katsotaan, mitä kaikkea kivaa täällä mun sähköpostissa on tälleen loman jälkeen. Mutta tää mun tietokoneella näpyttely ei ole kauhean kiinnostavaa, niin palataan sitten lounaalla. Ja lounaaksi mä syön tämmöstä epämääräistä mössöä. Siinä on perunaa, tonnikalaa, kurkkuu, maissia, mausteita. Tämmönen. Piti laittaa tämmönen paita päälle. Täällä on ihan sikakylmä. Ja sit mä hain kahvia, niin katsokaa mun kippoa. Mut joo, hommat jatkuu. Kattokaa miten söpöt kengät mulla on. Nää on ihan mun lempparit. Mä saan houkuteltua mun miehen Tuomaksen salilla käymään kanssani ja me oltiin eilen, niin nyt me ollaan taas menossa. Mikä fiilis? Huono. Se on ihan romuna, koska eilen hän treenasi ekaa kertaa pitkään aikaa, niin joo, ja mä oon ihan tälleen virtaa täynnä. Kiva! Onks tää hyvä? Mä lisään vähän painoa, kun tää on vähän liian helppoa. Wow. Okei, no nyt on kyllä painoa, herranjestas. Mä oon ihan supervahva. Tää laite hirvittää mua kyllä. Ihan Peppi pitkä tossu.
Siis mun pitäisi tehdä nyt jotain tämmöisellä laitteella. Tää tuntuu, että mä lähden johonkin avaruuteen. Siis mua alkoi sattua tähän mun jalkaan ihan sikana. Mua sattuu, kun mä juoksin tuohon mun jalkapohjaan. Niin kiva on nyt, jos mulla tulee joku rasitusvamma siitä. Siis mä nilkutan täällä, kun senkin ihan sikana nyt jotenkin tuntuu. Tää on ihan parasta leipää. Tämmönen. Tää on ihan sika hyvä. Noin. Tuntuuko jaloissa? Yksi juttu, mitä täällä mun kanavalla tullaan näkemään, on kaikki unelmiin, tavoitteisiin ja manifestointiin liittyvät asiat. Mä suhtaudun erittäin intohimoisesti näihin. Ja tapahtui aivan uskomaton juttu, tuossa kun me käveltiin kaupasta kotiin. Elikkä me oltiin kävelemässä kaupasta kotiin, me siinä köpsöteltiin, tai siis minä liinkutin tai mun jalkani kanssa. Ja sitten me pysähdyttiin liikennevaloihin ja mä puhuin just siinä kohtaa mun miehelle, että mä haluaisin ottaa yhteen yritykseen yhteyttä, kun mulla olisi yksi bisnesajatus niin kuin heidän kanssaan, että mä aion ottaa heihin yhteyttä. Ja just silloin siitä meidän edestä ajoi semmonen auto, josta mä oon haaveillut viime päivät. Se on aika semmonen erikoinen auto, aika erityinen, tosi erityisen värinen. Niin just sen mallinen auto, just sen merkkinen, just sen värinen, minkä mä haluan. Siis mä just pari päivää sitten laitoin sen auton mun puhelimen taustakuvaksi semmoisen kollaasiin. Ja se ajoi siis meidän ohi. Just kun mä mietin, että mä lähestyisin tämmöistä yritystä ja ehdottaisin heille tämmöistä bisneshommelia, niin sattumaako? En usko. En todellakaan usko. Ja siis se tuntuu jotenkin niin merkitykselliseltä. Mä halusin tämän vaan raportoida tänne, että kun tää toteutuu, niin siis mulla on jotain dataa täällä internetissä siitä, että mä oon manifestoinut tän itselleni. niin sen takia mä nyt tähän loppuun laitan tän. Niin tilaa mun kanava, niin sit sä näet, kun tää toteutuu. Niin ei muuta kuin puff!